Mä kyllä niin viimeksi ihastuin tähän Franklinin poikien, tähän lemonitonikkiin, että sitä nyt täytyy kyllä kokeilla johonkin toisaallekin. Ja mä otin tämmöisen Magellanin ranskalaisen kinin. Tässä on niin kuin aika hieno pullokin mun mielestä. Ja tää on niin kuin semmoista hyvää kiniä. Aika lailla kumminkin semmoista, ei ihan perus, kuten näkyy, värikin on sininen, mutta toi kumminkin lähempänä ei ole mikään siinä kauhean maustettukin, niin jäät on siellä valmiina ja taas tuttu 4 senttiä sinne Magellania ja sitten hurautetaan tätä lemon tonikkeni, niin katsotaan millainen tästä sitten tulisi tästä sekoituksesta. En ole kokeillut ennen, eli tää on nyt ihan neitsyt matka tälle videolle tallentuu. Varmaan niin paha, ettei pysty juomaan. Voi käydä sillä lailla. Katsotaan, eli Franklini ja Sons lemon tonikki. Ainakin Alkon valikoimassa on. Täällä ei kaupoissa on näkynyt. Ja sitten tuommoista Magellanin kiniä. Ja siitä pienet sekoitukset taas kehiin. Ja sitten täytyy maistaa, miltä sen oikein vaikuttaa. Ei toimi ehkä niin hyvin kuin toi Seawolfi, mutta ei tää juomatta jää. Eli toi, ehkä tohon Makella niin laittaisin kumminkin enemmän kuin perustonikin sitten kuitenkin, mutta kyllä mä tämän loppuun ajattelin juoda. Morjes.